Nykyään kaikilla tieteenaloilla, myös yhteiskunta- ja humanistisissa tieteissä, tietokoneohjelmistojen merkitys analyyseissä kasvaa. Nyt Suomessa pitäisi keskustella siitä, halutaanko tätä kehitystä ohjata avoimien menetelmien suuntaan, siis suuntaan, missä tutkimusohjelmistojen ja tutkimusmenetelmien kehittäminen on osa tutkimusta ja tutkijakoulutusta, vai jatketaanko tuttujen kaupallisten ohjelmistojen käyttöä ja opetusta, ja samalla vähitellen syvennetään tutkimuksen riippuvuutta näistä ohjelmistoista.